Moi, täällä on Katju ja nyt mä ajattelin mennä liikuttaan mun ruunapoikaa Stretchiä, se on tässä. Ja meidän tallilta on aika paljon lähtenyt nyt hevosia, koska mä en oikein tykännyt niistä kaikista. Tällä hetkellä meillä on vain 3 hevosta. No mun kaikkein hienommat ja yksi on tää Stretchipoju, joka oli siis mun melkein ensimmäinen keppihevonen ja siis se on mulle tosi tärkeä. Ja nyt ajattelin siis liikuttaa sitä ja täällä on pikkusen viime videosta lumet lähtenyt ja sulanut. No sehän on vähän sama asia ja mä joudun kuvaamaan kännykällä, koska mullahan ei sitä omaa kameraa ole vielä. Niin se on tavallaan surullinen juttu. Eli tästä on lähtenyt nämä tarhat. Joo, ne on tuulen mukana hävinnyt tästä näin. Tässä on viime vuoden nämä kepin kohdat, jossa mä sitten pidän niitä keppejä. Ne on näköjään tästä sitten jotenkin mennyt. Sori, jos tää ei äsken kuvannut tänne, mutta joo, meillä on ainoa tää ponitarha, jossa on toi kakkala ja tossa noin korisi just ten portin, että se menisi hyvin. Ajattelin mennä liikuttaan Stretchiä nytten ja mä laitan sen kuntoon ja jatkan sitten. Joo, no nyt mulla on Stretchi tässä valmiina. Sillä on tällaiset tutut kuolaimettomat switchit, joita ei kyllä kannattaisi tehdä Stretchillä, koska se on tosi voimakas poika ja se aika paljon sikailee. Joo, äiti ei vielä tullut. Niin että mä otan tästä Stretchin nyt ja mennään. Sitten siis ollaan näissä kentällä, Stretchi on tässä mukana. Mä en pysty niin kuvaamaan, jos on raippa muuten. Kannattaako? Ei kannata nyt, kun Stretch on vähän villinen. Mä en pysty... Oi, sori, nyt rähtää. Oi. Sori, mä en pysty kuvaamaan, kun mä ratsastan, koska kukaan ei ole kuvaamassa. Ja mulla on hätäkännykkä. Näin. Mutta mä kuvaan vähän aikaa, kun mä oon selässä ja menen tässä alkukäyntejä. Mä taidan mennä jossain välissä maastoonkin, mutta en tiedä, kun mulla on tämmöset kengät. Joo, sieltä tulee joku tyyppi. Mä jatkan kohta. Joo, nyt ollaan tässä Stretchin selässä. Mä en täällä kentällä näin. Täällä näin tuossa auto. Mä en piti sitä kamalasti kuvata, jos tuo rekkarin, missä ei saa näkyä. Joo, eli nyt te tiedätte, miten näyttää Stretchin selässä aina kun mä ratsastan. Toi korva on vähän lurpallaan tuolla. Yleensä se on pystyssä ja mä en ehdi tässä niin kamalasti kuvaamaan, koska mun on taidekerho 4:30 ja mun pitää joskus
lopettaa, mä ehdin tekemään läksyt ja kaikkea tämmöstä hömppää, jota kyllä ei jaksaisi tehdä. Ja mä nostan kohta raviin ja stretchi on tässä nyt jollain ihmeisellä pukkifiiliksellä, kun mä nousin tuossa selkään, niin se vähän pukitteli myös. Joo. Mä jatkan sit, kun mä oon kävellyt loppukäynnit, tai siis kun mä kävelen loppukäynnit. Joo, mä oon nyt vetänyt nää loppukäynnit Eli mä oon nyt vetänyt nää loppukäynnit. Mä yritin tossa jonkun ehkä päälle tunnin tämmösen treenauksen stretchillä, kun se oli pitkään aikaan menty. Nyt olisi tarkoitus mennä maastoon tonne jonnekin. Tonne pyöriin jonnekin mettään mä en välttämättä mene, mutta mä lähden nyt tästä näin. Mä kuvaan koko ajan. Tonne ravata ja silloin tää heiluu näin. Ja sori laatu oikeesti. Mä oon niin pahoillani tästä laadusta. Mä yritän saada tää laatua paremmaksi. Mä en tiedä mikä tätä kameraa vaivaa. Mä yritän saada tarkemmaksi. Joo, ja stretch on tosi tämmönen pukittelevainen. Mä tipuin sitä varmaan 2 kertaa. Mutta ei se mitään, stretch on semmonen. Ja kun on sen verran kauan ratsastanut. Ja joo. Mitäs sä siis puhuis? Joo, niin ei tästä kamalan pitkää video tuu, eikä sori tää tuuli nyt täällä ulvoo kamalasti. Jos siis se kuuluu sinne kameraan, nyt taas tuulee kamalasti. Sori tää tuulikin, mä pyydän kamalasti anteeksi näitä pahoja juttuja tässä maastossa. Tää tulee meidän naapuri tuolta takaa. Joo. Nyt tässä ei siis kamalan pitkää tule. Kun mun se taidekerho ja akku loppuu. Ja hän tulee kotiin ja kaikkea tämmöstä hömpskää, jota mä en kyllä toivois. Tänne pellolle me ei voida mennä, koska siellä on ihan sikamärkää ja tämmöstä. Ja mulla on nää kengät yhä. Niin, se on sillä vähän vaikea. Mä olisin kyllä kamasti halunnut pellolle, mutta mä olisin halunnut maastolla nyt tossa ihan pikkumettässä, mut kun siitä on jotkut nyt kaataneet nuo ihanat puut, joten emme voi ratsastaa siellä. Tuonne ihan tonne noin pois mennä, mut se hetkessä, jos mä tulisin sitä oikoreittiä pois niin aika kauan. Vertaan nyt tässä tämmönen, mennään tuolta oikein ylhäältä. Niin. Joo, tuolla menee meidän hieno varjomme. Mä en oikein tietäisi mitä nyt tässä puhuis, mutta se on nyt pientä tietoa tässä, kun äsken muistin, että ei saa tulla pitkään aikaa videoita, koska on ihan sikapaljon näitä hevosjuttuja, oikeita hevosjuttuja ja pitää olla koko aika jossain ja nyt tulee kamalasti kokeitakin ensi viikolle. Niin kamalasti varmaan ensi viikolla tuu ehkä perku 1, mutta saattaa tulla vaikka joku maide esim. Tai sitten kun mä menen lauantaina kohta Memoriessille, niin sitten joo, mutta mä jatkan kohta. Joo, mä nyt tossa katkasin, koska vedin pienen laukkapätkän stretchillä. Mä en tiedä, jos mentäisikö tota reittiä tuolta vai tota reittiä tosta. Mennään tota ihan suoraan, koska ehkä se on parempi. Tuolta tulee taas joku tyyppi. En kamalasti tykkää näistä tyypeistä. Mutta kunhan vain mennään eteenpäin. Tosi ärsyttävää tämä stretchi painaa niin kamalasti. Okei, hengästyttää. Joo. Ja mitäs ajattelisit, jos, tai siis mitäs pitäisitte mieltä, jos tekisin my week semmosen viikkojutu sit kesälomalla, vasta kesälomalla. Juu, ihan oikein kuulitte. Koska nyt ei oo sit aikaa ollenkaan, mut kesälomalla on. Täällä on aivan ihanat maisemat tulee.
aivan ihanat siis. Aivan ihanat. Ja niin, mä nyt unohdin sen. Mä nyt sanon vähän IG:stäkin, eli menkää ihmeessä seuraamaan IG:stä mua. Mä oon KHT Primo. Oon sielläkin mainostanut tai mun YouTube-tiliä, mutta vähän aikaa sitten laitoin sen sinne ennen kuin lähdin ratsastamaan. Näin ratsastamaan. Niin. Eli mä oon täällä Misuissa, koska mä sain jostain syystä vaihdettua sitä. Sen piti olla ensin Katjua. Kaikkea tämmöstä ja näin edespäin kaikkia. Kaikkia maailman kummallisimpia asioita. Ja välikossa mennään tonne metsäpoluille. Siellä saattaa olla pikkusen jäätä. Mä koitan varavaan tästä sarjosta nyt heiluu. Sarjosta tulee kamalasti tuulta. Ei oo tarkoitus. Olisi tarkoitus vaan, että tää pysyisi mahdollisimman suorasti. Joo. Päästiin tosta tyypin silmistä pois. No, mikä toi on? Ihan siisti. Rauta. Eikö se oo heijastin? Mä en oo heijastinta tunne. Vitsi mä säikähin.